Ensimmäisen kerran, kun mä tulin tänne asuntosäätiön asumisoikeusasuntoon, niin oli kyllä semmoinen vahva tunne, että mä oon tullut kotiin. Kaikki loksahti ja naksahti paikalleen. Mä asuin pitkään keskisellä Uudellamaalla omakotitalossa. Se oli ihanaa aikaa ja oli ihana piha ja lapset oli pieniä ja elämäntilanne oli sellainen, että se tuntui tosi hyvältä. Sitten mä erosin mun silloisesta miehestä ja lapset oli muuttamassa pois. Ja siinä vaiheessa syntyi se ajatus, että nyt voisin muuttaa johonkin toisenlaiseen asumismuotoon. Ei ole liikaa siivottavaa. Tämä tuntuu tosi hyvältä ja helpolta. Olin hankkinut järjestysnumeron asumisoikeusasuntoihin jo aikaisemmin. Ja ystäväni vinkkasi, että asuntosäätiöllä on tulossa uusia asuntoja. Koska mun numero oli aika suuri, mä ajattelin, että ei mulla ole mitään mahdollisuutta saada asuntoa. Ja ihan muutamissa viikoissa tuli ilmoitus, että voin valita jopa kerroksen, mihin haluan muuttaa. Olin tosi tyytyväinen. Niin tässä maksetaan ensin asumisoikeusmaksu ja sen jälkeen on kuukausittainen vastike. Omalla kohdalla oli niin hyvin, että ei tarvinnut ottaa mitään ylimääräistä lainaa. Päätin, että tästä tulee mun loppuelämän koti. Mä teen tästä maailman kauneimman ja ihanimman paikan itselleni. Ja olin sairastunut 2 vuotta aikaisemmin vakavasti ja itsellä on sellainen olo, että tämä koti on parantanut mut.